Mutta tästä terve. Eli eilen tuli pikku video. Ihan lyhyt, koska ei ole vähän katsonut video, mutta tänään tulee agar.iolta. Ja niin eipäs tässä oikein muuta olekaan. Eli vähän ennen kuin mä aloitin tämän videon tekemisen, niin jo kuvasin. En kuvannut, kun siis pelasin. Ja mä olin 10 kärjessä ja mä olin 5, mutta no kyllähän mä tähän tipuin ja näin, mutta 5. oli paras sija, mihin mä pääsin, niin sit mut syötiin niinku varmaan kaikilla ainoilla käykin, tai noissa käy. Niin, joo, mutta tänään siis me voitaan agar.iolta. Ei kaikki. Uusi skins. Ei. Vitsi. Mä vihaan näitä urpoja tässä pelissä. Tuossa on urpo. Äskekas. Ha. No niin, nyt se voi tulla mulle. Ei miten mä en saanut sitä? Ihan oikeesti. Tää menee paljon näitä pieniä. Tosta. Jes. Mä en jäänyt pysähtyykö. Tuolla meni yksi, en meekään tonne. Tosta ei sitten. Yes. Nyt kävi hyvin. Siis nyt meni hyvin toi äsken. Ei. No se mä teen näin. Apua, nyt mä taitan kuolla. Joo, nyt mä kuolen. Eiku. Tes. Selvisin. Edes hetken. Ahaa, mene pois. Otetaan tää tästä, vaikka se paljon autakaan. Hetkonen, tuolla on joku pikkunen. Niis. Hei, lähteekö noista taas sinne? Joo, lähtee, okei. Mä jään tähän. Näin. Kattoo, jos tää tunnistuu sen takia. Eli mä pääsin viimeksikin tällä taktiikalla aika isoksi. Ei. Mennään takas tänne. Ei toi oo muuta tänne tulossa. Se on mua pienempi kuin muutakin. Ihan reilusti. Ei soiteta tulossa tänne. Ei vielä. Jospa nyt. Ei sit vieläkään yhteen. Ei toi nyt tee sitä, mitä mä vähän pelkään. Ei se ainakaan nyt tee. Noin.
Eiku se teki jo sen sen vähän huonomman. Noniin. Ei! Ai, mä vihaan näitä. No me saatiin sit puolet kuitenkin ihan tarpeeksi hyvää sit tosta vielä tulleen. Niin. Vitsi mä saan kokonaisena sen. Jaa, toi on saman kokoinen. Ei kun se on tollanen. En mä sit menekään. Itse asiassa olisin mä vähän sitä ollut isompi sitä pientä tahdaan. Siksi mä tein. Okei, toi stream, joka on nyt ykkösenä, niin on aika kova, koska se oli viime peli, sekä mä pelasin, niin se oli siinäkin niin ykkösenä. Miten mulla oikeasti kävi noin nyt? Tässä lähtee mä kyllä varon noita isoja. Siis. No nyt jos mä en sitä saa, niin. Moi. Nyt sitten otti päähän. No niin kato, syödään tossa Putin. Vitsi mulla on muuten saman koko. Ei nyt se on mua ehkä vähän isompi. Syö se. Syö se. Se on Putin pitää syödä. Hei ihan oikeesti. Syökää joku toi Putin sitten. Mä en jaksa lähteä seuraa sitä. Sori nyt. Mä taitankin kohta kuolla ennen kuin alkaa. Matkalta tämä. Mä saan sitten rääkyä tästä. Tonkin vois käydä nappaseen. Nyt men ei perti. Noin. No niistä riimeen tippu, ei vitsi. Jos yhden kerran kun mä vielä kuolen, niin sen lopetetaan. Ties. Kun mä en kuole vähän aikaa varmaan. Tai sit kun ehkä kuolenkin. Joku toi olikin tollanen, joo mä näin väärin sitten. Joo. Eli se oli nyt tässä vähän aikaa, eli se olisi moi moi moi.